No niin, Teepo Lumatti tästä taas, terve. Kiinalaiset mustaateita maistellaan tällä kertaa ja on Fujianin maakunnasta Wuyi-vuorilta ja tämmöinen Jinjunmei-niminen kiinalainen mustatee. Ja tota noin, niin tää on toukokuussa 22 Teepo klubissa, niin tässä näkyy, että kenellä klubitilailta tulee tässä kuussa. Ja tota noin, niin nyt sitten, niin Jinjunmei on tämän teen nimi, eli kaunis kultainen kulmakarva voisi olla tämmöinen niin kuin suurin piirteinen käännös tästä nimestä. Ja tosiaan Wuyi-vuori, eli Fujianin maakunnan pohjoisosista tulee tämä tee, ja se on Wuyi-vuoristo, siellä on tämmöinen Tongmu-niminen kylä, ja tota noin, niin siellä sitten kehitetty tee. Ja tämä on itse asiassa melko moderni tee, että tässä 2000-luvulla ajatellaan, että olisi niinku kehitelty, ja tota noin, niin tämä pohjautuu semmoiseen Cheng San Xiaozhong-nimiseen mustaan teehen, mikä on tämän alueen tämmöinen musta tee, mutta tässä on ajatuksena, että tähän teehen tulisi tota noin, niin ainoastaan avautuneita silmuja, tai pääasiassa avautuneita silmuja, ja sitten se Cheng San Xiaozhong, niin se on semmoinen täysin mustanvärinen tee, missä ei ole silmuja niin paljon, vaan se on niin kuin mustemman värinen, koska siinä on sitä avautunut lehteä enemmän. Ja nyt sitten niin tähän teehen olisi ajatus, että tähän poimittaisiin vaan noita avautumattomia silmuja, ja nyt sitten niin totuus on kuitenkin se, että tämä on kyllä monenlaisia laatuja. Ja nyt tämä laatu, mikä meillä on, niin tässä on, olisiko ehkä noin puolet suurin piirtein noita avautumattomia silmuja, ja sitten tässä on pieniä lehtiä, on sitten joku osa. Eli tämä ei siinä suhteessa ole ehkä nyt se, just se alkuperäinen Jinjunmei, missä olisi pelkästään sitä silmua. Ja että tässä on myös hiukan isompaa lehteä, mutta tämä on vähän semmoinen tee, että tästä on itse asiassa monta eri variaatioa nykyään, ja tästä on paljon myös tämmöisiä versioita, missä on myös vähän isompaa lehteä. No nyt sitten tuossa näkyisi tuota lehteä, niin nyt mä sanoin, että siinä olisi avautumattomia silmuja, pitäisi niin kuin alkuperäisesti olla, niin ne on just noin keltaisen väriset lehdet tuossa. Ja sitten toi musta, niin se on nyt pientä lehteä, mikä on jo avautunut. Ja itse asiassa mä tykkään henkilökohtaisesti tämän teen osalta enemmän siitä, että se ei ole pelkkää silmua, koska jos on pelkkää silmua, niin tämä tee jää aikaisemmin hennoksi. Ja nyt sitten sen lisäksi, että tässä voi tämä lehtikoko vaihdella, voi olla avautunut lehteen myös silmujen lisäksi, niin sitten on myös eri teepensaslajikkeet käytössä, mistä tätä tuotetaan. Ja sen takia tämä on itse asiassa aika sellainen kameleontti tämä Jinjunmei niin kuin teenä, että ne on joskus ne voi olla sellaisia hyvinkin semmoisia niin kuin kermaisia, hedelmäisiä, kukkaisia sävyltä, hyvin pehmeämakuisia, mutta sitten tästä löytyy myös laatuja, mitkä on aika voimakkaasti savusia myös, ja se tulee ihan sitten tästä lehden paahtamisesta, ja sitten voi olla, että on semmoista voimakkaista rukisuutta, ja nämä voimakkaammat sävyt niin tulee pääasiassa silloin, kun se ei ole sitä ihan pienintä lehteä, vaan siinä on vähän isompaa myös. Ja nyt tämä on tämmöinen tee, missä on tätä vähän isompaa lehteä myös joukossa. Ja semmoiset Jinjunmeit, missä on sitä pelkkää silmua, niin ne on melko arvokkaita, ja sitten yleensä myös aika lailla pehmeämpiä maultaa kuin tämmöiset, missä on tätä avautunut lehteä myös. Ja tämä on, jos en sanonut vielä, niin 2021 loppukevään kautta kesän saatto, että mustat teet ei tule ihan keväältä, että ne tulee hiukan enemmän sieltä kesän puolelta, koska siellä tulee enemmän luonnet sillä tavalla siihen teet, että se on vähän lämpimämmästä säästä. Tuoksutellaan. Joo, tässä on tämä tuoksu, niin se on semmoinen, se on aika mielenkiintoinen. Että jos on käynyt joskus semmoisessa niin kuin 100 vuotta vanhassa jossain puurakennuksessa, niin niissä on semmoinen, niin kuin, erityisesti kesällä on semmoinen niin kuin vanhan puun tuoksu. Se on semmoinen niin kuin vähän semmoinen, mitä mä sanoin, semmoinen vähän niin kuin virttynyt puu, mikä kuitenkin tuoksuu. Niin tässä on vähän sen tyyppinen tuoksu. Ja sitten siinä on hiukan semmoista, niin kuin, on siinä vähän, ei se ihan savui, tämä ei ole ihan savuinen tämä laatu, mutta siinä on semmoista paahteisuutta kyllä. Ja sitten on semmoisia niin kuin hiukan semmoista hunajaista sävyä ja semmoista ehkä maltaista sävyä jonkin verran. Ja sitten myös jonkin verran semmoista niin kuin ruisleivää, just niin kuin mä sanoin, semmoista rukisuutta, niin jonkin verran sitten myös sitä on tuossa tuoksussa. Okei, ei mitään, niin lähdetään hauduttelemaan. Mä teen nyt tämmöisen posliinin kaivonin kanssa tätä. Siinä näkyy ton teen väri sillä tavalla kivalla tavalla, niin sen takia. Mä tästä lämmitän nopeasti ja sitten huuhtelen nuo meidän maljat. Näin. Lailla. Sitten laitetaan lehteä tuohon tuosta. Ja tämä on teepolulla ollut, tai Jinjunmei, aina kun meillä on ollut tätä valikoimassa, niin tämä on varsin suosittu tee. Tosi moni mustan tee fani tykkää kovasti tästä teestä. Ja meillä on ollut menneinä vuosina, niin meillä on ollut tästä teestä paljon sellaisia niin kuin hyvinkin savusia versioita, ja ne moni tykkää tosi paljon niistä. Meillä on ollut myös tästä teestä sellaista niin kuin hyvin semmoista hentoa ja hedelmäisen kukkaista kepeät laatua, niin meillä on myös sellaista ollut, ja ne on ehkä sieltä, itse asiassa semmoiset laadut on hyvinkin arvokkaita ja tosi arvostettuja Kiinassa, mutta yleensä me ei olla ehkä niin kuin myyty ollenkaan niin paljon niitä, että suomalaiset on tykännyt tästä Jinjunmeistä enemmän siitä, että se on semmoinen niin kuin savuinen ja roteva.
Okei, mä tuoksuttelen tästä Gaivanista, mä olin tämän lämmittänyt, nyt se alkaa tuoksua vähän eri tavalla, kun toi lehti vähän kostuu ja lämpenee. Joo, nyt tulee rukisuut enemmän, ihan niin kuin semmoinen niin kuin juureen leivottu ruisleipä. Se on niin kuin, ihan selkeät niin kuin reikäleivän sävyt. Ja semmoista niin kuin paahteistummaa puuta ja sitten semmoinen reikäleivän sävy. Noin. Ja mulla oli tuossa noin satastainen vesi, no itse asiassa se on 94, että se oli tuossa hiukan ehtinyt pudota jo toi lämpötila, mutta ei ole mitään ongelmaa. Ja nyt tässä teessä, niin siinä on, sen silmun takia siinä on paljon sitä karvaa tuossa pinnalla, ja sitten usein se johtaa siihen, että tähän pintaan tulee tuommoista niinku kuplaa, että se karva siitä lehdestä, niin se vähän niinku irtoaa, ja sitten usein se tulee vähän tuohon pinnalle. Ja sit joskus se näyttää vähän tämmöiseltä kuplasen näköiseltä sen takia, kun siinä oli sitä karvaa jonkin verran. Ei ole vaarallista. Vähän sekoitetaan. Ja tämä on tämmöinen tee, mistä tulee tosi niin kuin nopeasti toi väri. Että toi pieni lehti, niin se antaa hyvin nopeasti väriä tuohon nesteeseen. Ja tässä on varsin pieni toi lehtikoko kyllä kaikesta huolimatta, että vaikka se näyttää vähän niin kuin, että siinä on sitä mustaakin väriä, niin sen mustankin lehden koko on tässä varsin pieni. Noin, mä luulen, että se oli ihan ok. Sitten kaadetaan. Noin. Mä normaalisti käytän näissä videoissa kaivaa, niin mulla on se lautanen siinä alla, eli mä voin ottaa lautasen altakin ja painaa tuosta kannen päältä, mutta nyt jos ei ole lautasta, niin sitten tapa kaataa on se, että tähän tämmöinen aukko ja sitten painaa tällä tavalla etusormen kanssa tästä ja sitten ottaa näitä kahden sormen kanssa tästä sivuista kiinni ja sitten vaan, sitten voi tavallaan niin kuin täysin ilman lautastakin voi hauduttaa kaivannissa. Näin, mä voisin ottaa tuosta lehteä tuohon kannelle hiukan. Näin, ja se on tuollainen niin kuin... Tietysti iso musta teo, siis hapetettua T-lehteen, niin näyttää tuollaiselta niin kuin rusehtavalta, aika rusehtavalta toi lehti. Ja sitten siinä on hiukan kyllä näkyy, että, siellä on niin kuin, että se ei ole ihan täysin hapettunut joistain kohdista. Siellä vähän, ei se ihan vihreät enää ole, mutta siellä on vähän semmoista vaaleampaa sävyä sitten myös näkyy. Ja se on just, että kuin täydellisesti toi lehti on hapettunut, ja se vaikuttaa kyllä makuun myös jonkin verran. Sitten maljassa, niin no toinen malja on vähän tummempi, mutta se on tämmöinen niin kuin kupari, aika hieno värinen, se on tuollainen niin kuin lämmin oranssin sävy. Semmoiselta näyttää. Okei, tuoksutellaan tuosta lehteä nopeasti. Joo, semmoinen niin kuin riihirukki, semmoinen hiukan paahteinen ruisreikäleipä. Ja sitten on vähän, siinä on makeet myös, vähän semmoista kermaiset makeut. Joo, aika niin kuin mielenkiintoinen, että siinä on semmoinen vähän niin kuin... Se on vähän semmoinen niinku kytevä jotenkin se tuoksu, että se jää tuohon niinku se jälkituoksukin jää vielä vähän enää leijumaan ja siinä on semmoinen niinku se paahteisuus vähän niinku viipyilee siinä tuoksussa. Okei. Hyvin samanlaiset tuoksut tässä maaliassa, että yhä edelleen tulee vähän se juureen leivottu reikäleipä mieleen. Sitten on semmoista puista sävyä. Ja aika raikas tuoksu itse asiassa, siinä on ihan semmoinen selkeä raikkaus sitten myös. Joo, ja tämä on tämmöinen kuitenkin niin tutunmakuinen musta tee toki, kun on mustaa teetä. Että tässä maistuu heti aluksi, on, niin kuin, että jos mustaa teetä on tottunut juomaan, niin tämä on aika sen tutunmakuinen. Että se on ehkä arkkityyppinen mustan teen maku jossain määrin. Ja siinä on semmoinen, niin kuin, ei se ihan umami ole, mutta siinä on semmoinen tietty mehevyys semmoinen, ja öljyinen semmoinen niin kuin mehevyys tässä maussa. Ja tämä on tämmöinen tee, että se maku, niin se tuntuu aluksi tässä suun etuosassa, mutta sitten sen jälkeen se vähän niin kuin siirtyy tänne taaemmas ja taaemmas suussa. Ja aika semmoinen niin kuin, tavallaan raikas, mutta ne sävyt on semmoisia aika jykeviä, että se on just semmoinen niin kuin aika viljainen ja leipäinen ja sitten siinä on hiukan sitä paahteisuutta ja... Just se mehevä sävy just tuntuu tässä suun takaosassa niin kuin aika voimakkaana. Et tavallaan mielenkiintoisen tavallaan niin kuin, vähän niin kuin kahtijakoinen tee, että siinä on niin kuin raikkautta, mutta sitten semmoista jykevyyttä niin kuin myös. Että se on kyllä erikoinen piirre.
Joo, mutta tota, semmoista tällä kertaa, niin ihan hieno tämmöinen kiinalainen musta tee, ja ei mitään, palataan ensi kerralla asiaan. Samoin.